Hello everybody! Me tehdään nyt meikkihaasteet. Tässä ekassa osassa Masku. Niin meikkaa Mute. Sen takia minulla on nuttuloja. Niin silmät kiinni. Silmät kiinni. Valitettavasti mä en edes tiedä mitä meikkiä mä tosta lattialta otan, että Se ei tulla ihan hyvin ihan mitä minne vaan. Hieno homma, sä laitat kuitenkin peiteputkaa tänne. Se niin idiootti, siellä on hienot kategoriat, jos mä vaan Aivan. löydän ne sitten sinut, kun mä teen sen. Ja sitten seuraavassa osassa mä meikkaan Maskun silmätkin. Jätän Maskulle vaan huivisilmille, et sitä sitä huivi. Ota. On kauhean pitää. Kaunis No niin, aloitappa. Siitä vaan mitä ensin haluat tässä on laittaa. tää. Pidä tuota korkkeista, mä löydän sen myöhemmin. Missä suunnassa? Laita kaunista. No. Et se kyllä tarvii mitään meikkivoidetta. Ja... Mitä kohtaamassa käynnissä? Mitään niin läppää tenderiä. Okei. Tää nyt ei niin se ihan kunnossa. Tästä lennä tässä on niin hauskaa. Kauan mä löydän ihan muualle käsi. No silmät kiinni. Hyvä, hyvä. Aika hyvin siis. Näyttääkö se ihan paskaselta nyt? Mun silmää vähän kutittaa. Näyttääkö se ihan paskaselta? Ei. Mitä seuraavaksi? Vois nää oikein, että missä on? Mm. Mä en ole Kynäpää. Mä en ole matala. Ei se on olkapää. Toi nimittäin ei ollut edes huoli. Silmää. Täällä. Sukulat jotenkin niin omituisen ylhäällä. Laitatko sulle oikeesti kajaalit? Joo. Se on ihan hauskaa. Ei jumala, kumpi on kumpi. Ai niin, eikö nyt tää musta? En mä sulle kerro. Joo, koska se on lähempänä mua. Se on niin päin persettä. Kahvilla on silmät ihan auki ja mä sanon Meikit. Noniin. Hei. Sori. Ei mitään. Se helvetissä sun ripsit tässä siinä. Mä otan vähän leopardille. Täällä on kirkasta. Täällä on koko aika tälleen, niin... Kato, sä sait jälkimmäisen mun silmit, ois meni tonne pilkkuina alas.